Hei ja tervetuloa europarlamentaarikko Nils Thorvaldsin viikkohaastatteluun. Tällä viikolla puhumme EU:n budjetista vuodelle 2015. Nils Thorvalds, olet liberaalin ALDE-ryhmän vastuuneuvottelija ensi vuoden budjetille. Avaa vähän, että miten tätä budjettityötä EU-tasolla oikein tehdään? No, se ei todellakaan ole ihan maailman yksinkertaisin asia. Suomessa meillä on hyvin yksinkertainen budjettirakenne, että meillä on menot ja tulot. Ja se on sitten siinä. EU:ssa on käytössä ranskalainen malli, jossa budjetissa on lupauksia, jotka ei ole välttämättä ihan samalla tavalla sitovia, ja ne voi liikkua vuosien yli. Ja sitten on maksuja, maksusuorituksia. Ja nyt on syntynyt tilanne, että näiden lupausten ja suoritusten, maksusuoritusten erotus on jatkuvasti noussut. Eli itse asiassa EU on vakavasti velkaantunut suhteessa niihin projekteihin, jotka jäsenvaltiot ja koko järjestelmä on pannut liikkeelle. Ja kun se on tällainen kummallinen otus koko budjetti, niin sen käsitteleminen ja ymmärtäminen on todella vaikeaa. No, onko tämä tavallinen tilanne, että joka vuosi käydään tätä samaa keskustelua? No, irvileuat ovat tietenkin sanoneet, että ei se joka vuosi, mutta joka toinen vuosi ja aina tasavuosina. Ja tämä pitää sinänsä paikkansa, että 2012 meillä oli ongelmia päästä yksimielisyyteen, 2010 meillä oli, 2008 meillä oli ongelmia. Eli siinä mielessä joku taika siinä takana on. Mutta pyrkimyksenä on tietenkin päästä yksimielisyyteen, koska toinen vaihtoehto, että parlamentti ei pääse yksimielisyyteen neuvoston kanssa, on aika paha. Se tarkoittaa sitä, että sen jälkeen liikutaan niin kuin kuukausittain eteenpäin rahamäärällä, joka kaikille on pienempi. Ja se olisi suoranainen katastrofi. Ja me oletamme, että neuvostossa on riittävästi älyä, jotta ne ymmärtäisi sen, vaikka ei aina siltä ihan näytä. Mutta joka tapauksessa meidän pitää päästä yksimielisyyteen. Se, että mistä kenkä sitten itse asiassa puristaa, on se, että me olemme itse asiassa sopineet silloin, kun raameista on sovittu, että jotkut asiat ovat budjetin ulkopuolella, eli nämä kriiseihin, erilaisiin kriiseihin liittyvät rahat ovat budjetin ulkopuolella. Tätä tulkintaa neuvosto tietää, ja luultavasti ne tietävät myöskin, että tämä on laillisesti oikea tulkinta. Ja siitä syystä ne ei halua puhua siitä, eli me tullaan sellaisen tilanteeseen, joka enemmän muistuttaa Emma Nummisen laulua Wittgensteinista, että war über man nicht sprechen kann, darüber muss man schweigen. Eli siitä, mistä ei voi puhua, niin siitä pitää olla vaiti. Jos me emme nyt pääse sopimukseen, niin tämä asia päättyy tuomioistuimeen. Ja sen jälkeen neuvosto joutuu ottamaan sen niin sanotun lusikan kauniiseen käteen. Mitä nyt sitten, tämä on hankala tilanne, mutta mitä seuraavaksi tapahtuu? Miten tästä eteenpäin? No, nyt mun täytyisi tietenkin kaivaa kristallipalloni esiin. Muodollisesti tapahtuu näin. Kun me emme pääse yksimielisyyteen viime maanantaina 24.00, niin budjetti palautuu teknisesti komissiolle. Sinänsä se voi olla ihan hyvä asia, koska nyt uusi komissio ehkä haluaa tehdä jotain strategisia muutoksia siihen ja sillä tavalla tulla takaisin neuvottelupöytään jollain vähän toisenlaisilla rakenteilla. Se, joka sitten kummittelee tässä taustalla, on nämä 3 miljardia, josta nyt on puhuttu ja josta on jo kirjoitettu varmasti lupauksia 600 miljardin edestä. Mutta eräs tapa, kun me tiedämme, että osa siitä 300 miljardista pitää tulla EU:sta. Muut osat tulee sitten markkinoilta ja eurooppalaisista investointipankkeista mahdollisesti. Eli nyt olisi mahdollista saada tämä asia mukaan siihen budjettiin, joka olisi tavallinen budjettimenettely itse asiassa. Koska me pelkäämme, että tässä itse asiassa tehdään
EU:n budjetin ulkopuolinen päätös, joka on taas jäsenmaiden hallussa. Ja se ei ole Lissabonin sopimuksen mukaista. Näin kyllä eräät talousministerit haluaa sen tehdä, koska se antaa heille sen vallan, mutta se ei ole kyllä sääntökirjan mukaista. Mainitsit jo aiemmin velkaantumisen. EUlla on tällä hetkellä maksamattomia laskuja yli 23 miljardin euron edestä. Ja tässä prosessissa nyt on niin paljon koukeroita. Osaatko sanoa, että mitä tämä ihan konkreettisesti tarkoittaa EU-kansalaisille? No, se tarkoittaa muun muassa sitä, että meillä on ehkä 10 000 tutkijaa, jotka eivät saa rahaa. Eli kun EU on luvannut näitä projekteja, luvannut rahoittaa niitä, näillä projekteilla ei ole oma rahoitusta, paitsi vain jonkun pienen osan. Ja siitä syystä on välttämätöntä, että EU saa näitä asioita liikkeelle. Ja meillä on jo esimerkkejä siitä, että joku kunta jo Italiassa on ollut mukana jossain projektissa, se on ostanut ne palvelut joltain pienyrittäjältä, joka nyt ei saa näitä rahoja. Että kyllä tämä on aika, tässä mielessä aika vakava asia. Että muodollisesti tämä on itse asiassa jäsenmaiden velka. Jäsenmaat eivät vain halua maksaa niitä. Samalla kun me yritämme koko Euroopan mittakaavassa päästä eroon tästä velkakierteestä. Eli tästä kärsii kansalaiset ja yritykset ja neuvoston tapa neuvotella ei ole erityisen herkullinen eikä erityisen laillinenkaan. Eli merkittävien päätösten edessä ollaan. Joo, mutta me olemme edelleen, meillä oli aamulla nyt budjettivaliokunnan koordinaattoreiden kokous ja siinä nyt katsottiin jotain aikataulua ja jos nyt joulupukki on meille myönteinen, niin päästään kuitenkin äänestämään suuressa salissa joulukuun 16. päivänä. Eli kyllä me edelleen uskomme, että järki voittaa. Kiitos paljon haastattelusta, Nils Torvalds. Kiitos.